Tervetuloa Sapikkiraiderit tähän täällä. Ja nyt tässä on Apikalla Enska ja olisi tarkoituksena mennä tuon ihme mikä savikasta tää on, niin sen päällä käymään. En tiedä oikein pääseekö tosta, niin mennä toiselta puolelta. Tosta kohtaa alas keskellä tullaan. Tää on tällä ylhäällä, mutta me tosta viittin mennä tulla, kun mä en oikein tiedä milloin se on. Mennään vaan oikeasta kohtaa, niin hyvä tulee. Toivottavasti ei kaaduta. Piti vähän taukoa, että konekin jäähtyy. Ja kotona laitoin lisää jäähdytys, niin ei se paljon auttanut täällä. Mennään keittää koko ajan. Tai keittää, tää on tosi kuumana. Veikkaa pian keittää. Täällä mihin me keittoputkissa keittää, niin kyllä siellä ihan ei pitää tulla. Kahveja nostaa, kun pääsee Thank you.
pukata kotiin. Täytyy mennä Kärsämäelle tän tien. Vattu valille kamera mukana.